Sports nyt vasenta laittaa pitkin. Sen jälkeen maalin takana Pesu. Pesu katselee ja katselee. Laidan kautta löytyy Jesperi Lindfors. Poikittain syöttö ja siinä on avausmaali. Olli Alanen täräyttää hyvän hyökkäyksen päätteeksi. Lötäkäisen yläkulmaan ja Oilers siirtyy 1-0 johtoon ajassa 13.20. Joo, olipa hieno pitkään rakennettu ja hyvin rakennettu hyökkäys, että pallo oikeastaan eli pitkään siinä kierrätettiin maalin takaa. Sen jälkeen Pesu Lindforsille, jolla oli yllättävän paljon aikaa tuossa katsoa tuota ja hyvin löytää kyllä pakan läpi ja aika hyvällä liikkeellä, pienellä virityksellä pystyy noin hyvän laukauksen laittaa. Kyllä. Siinä oli ei ole missään nimessä helppo asento Alasella tuossa. Se on totta, laadukas kuttireaktioista, niin ei paljoa naurata. Täytyy Oliverin puolustuksessa sanoa, että toki pallo kyllä eli tuossa. Se on juuri näin. Kainulaisella pallo ei elä ja vaikka eläisikin, niin tässä on illan toinen maali ja se on Indiansin 1-1 tasoitusmaali. Valtteri Kainulainen 10. tehopiste, 7. osuma ja vierasjoukkue tulee tasoihin. Joo, oikeastaan Indias pääsi tuossa mainitsemaan, että hyökkäyspään pelaaminen ei ole mielestäni ole mitään äärimmäisen laadukasta vielä. Nyt on muutamia vaihtoja, varsinkin tuo Miska Mäkisen kenttä. Se kainalaisen kenttä ei ole hirveästi päässyt pelaamaan hyökkäyspää pelaamista, mutta onpa hieno maali tästä kulmasta. Nyt ei nähdä oikeastaan edellisestä kulmasta, nähtiin miten hyvin pelattiin keskustaa. Siinä vaiheessa tiedettiin jo mihin valtaan. Vaikka hieman huonosti täältä näkee ja siinä sitä sitten arvotaan ja Titzner saa osumaan myös kasvoihin. Hyvä alivoima Indiansilta. Erittäin hyvä alivoima. Tässä tulee tämä Titznerin tilanne. Titzner olisi voinut mielestäni tässä viedä jopa pidemmälle tuota. No joo, ei ehkä. Hyvin se Siemenen tulee puolustamaan, mutta... Nyt tulee Pesu ja mikä soolo! Eino Pesu tarjoilee kahvit, pullat ja viinerit ja laittaa todella tyylikkäällä yksilösuorituksella lukemiksi 2-1. No joo, kylläpä oli maali. Pistää sieltä puikot ja vielä laittaa Kirvesniemen nippuun ja... Ei siinä kyllä... Kyllä Eino Pesu ainakin tuulettaa maalia entistä seuraansa vastaan, että ei jää siitä kiinni. No aina niitä mielenkiintoisia tässä näin. Westerholm lähtee tosiaan ottaa kevaliat ja Kirvesniemelle sama tilaus. Kyllä vain, se on tumma paahtoa ja Eino Pesu ensimmäisen pelaajan, vaan saa aina pallon kuitenkin maalia kohti tai sitten juurikin näin hieman ohi. No joo, kyllä se tärkeintä silti saada sitä ensimmäisestä miehestä ohi ainakin. Nyt saa Vardin pallon Pajukoskelle ja Pajukoski saa sen ohi Kirvesniemen, joten toisessa päässä maalinteko onnistuu Perttu Pajukoski kauden 7. ja 3-1 taululla. Joo, nyt oikeastaan niinku jälleen tullaan niinku hitaalla hyökkäyksellä, mutta aika kahdella nopealla syötöllä toi paketti aukeaa. Se on niinku peruskoviolla aika yksinkertaisesti pallo laitaa. Tästä kierrätetään Talvitie. Sen jälkeen pallo tänne Vardille ja ykkösektorissa, parhaassa sektorissa Perttu Pajukoski, armutettu maalintekijä, niin tuohon monta kertaa kannata Pajukoskia jättää vapaaksi. Näin syntyy 3-1. Mailakin sinne osuu, että hieman holtittomasti tietysti käsittelee tuossa omaa mailansa, mutta no, helpohko mielestäni. Ja Indians käyttää ylivoiman saman tien. Ei ehdi edes kellomies laittaa rangaistusta päälle, kun Valtteri Kainulainen lyö illan toisen. Ja näin on peli 3-2. Indiansin ylivoima on ollut 8. tehokkainta tällä kaudella salibändi liigassa. Ja tämä on simppeli homma. Föör tekee pienen napautuksen, lähtee pois. Ja muuri on täysin auki. Joo, siinä ei niinku kumpikaan... Pajukoski eikä Lindfors. Lindfors ei ole peittoasennossa, nousee ylös, lähtee niinku liikkeelle. Ja Pajukoskikaan asento ei ole sellainen, että olenpa tässä isona ja mahdollisimman peittävänä, vaan aika laiskasti hänkin on. Arnio yhä edelleen, Toropainen, Lehkosuo.
Sievästä tavoittelee, Markkelin tulee hyvin vastaan, pesuu Markkolalle, Markkola kääntää ja nyt on sitten sellainen passi, että terve! Niklas Meijer saa nautiskella leivoksen takatolpilta ja peli 4-2. Nyt oli Markkola parhaimmillaan, sieltä taisi olla jälleen sekakenttä Oilersilla Askissa nimittäin siellä Markkola ja Meijer ykkösestä ja muut on kakkoskentästä ja tässä näin. Ai että, hieno syöttö. Meijerillä tosiaan oli pitkä maaliton jakso. Eile aukesi ja nyt ollaankin jo kahden pelin maaliputkessa. Näin se on ja Markus Markkola, kun saa pallon tuossa keskialueella, tietää jo siinä vaiheessa Niklas Meijerillä kasassa, kun Markus Markkola puolestaan nostaa tehosaldonsa 18, 4+14, nyt Markkola tehojakauma. Maalin edessä Santeri Lindfors, ja tällä kertaa Lindfors on se pelaaja, jota rikotaan. Kun vihellys kuuluu ja Santeri Lindfors löytyy maalista, niin silloin tapahtuu. Ja nyt on Markus Markkolalta sitten todella loistava pelisilmä. Suoraan vapalyönnistä katsoa, että tässähän on tilaa ja Markkola täräyttää pelin 5-2. Osoitus siitä, että juonikkuutta löytyy. Joo, siellä puristellaan Indian boksissa vieläkin päätä. Ei siinä mitään. Täytyy ihmetellä, että tämmöiseen peliin niin kuin oli jo toinen Indians nukahdus. Avauserässä nähtiin itse asiassa toisessa erässä nähtiin kun Oilers pelasi ylivoimaa, lähes vastaava tilanne. Tässä siirrellään maalia, täällä on annettu lupa, vielletty paikka. Ja katsotaan nyt vielä, että Markkola varmasti myös pallon pysäyttää. Kirvesniemi juttelee siellä Vilkin kanssa. Ja seuraava paikka tulossa toiseen päähän, kun tässä vielä kääntää pesu. Tekee hyvin hommia, että saa pallon vielä mukaansa. Ja siellä kahden Indians-pelaajan puristuksesta hankkii Oilersille vapaa lyönnin. 5-2 siis lukemat. Samalla lukemilla Indians voitti ensimmäisen ja sieltä tulee alasen 6-2 osuma. Oilersin kakkoskentällinen mukana hyvässä ja pahassa. Tällä kertaa hyvässä alasen illan toinen maali ja 6-2. Joo. Ei tässä voi kakkoskenttää hirveästi moittiakaan, että toki ovat yhden ottaneet omiin, mutta kolmas maali tälle kentälle ja simppeli kuvio ja tosta kun laitat sen eka ukon ohi ja aika nätisti vielä löytää tonne yläkulmaa. Siinä on juuri se väylä, nimittäin tuossa on sekä Niskanen että suomalainen pesua tavoitellen. Toroparen hyvin tekee hommia alakertaa, sitten lähtee Mäkinen. Mäkinen on Lehkosuo mukaan, loistava syöttö Sievänen ja peli 6-3. Hienosti rakennettu hyökkäys Indiansilta ja Mikael Sievänen malttaa tehdä sen pienen siirron, jotta saa itselleen enemmän tilaa ja siitä pallo sisään. Hieno maali. Toropainen voittaa ton kaksikappalun omassa kulmassa pallo Miska Mäkiselle, joka lähtee välittömästi ylöspäin. Ja ottaa hienosti tuolta, missä tilaa on, tuolta toisesta aallosta. Ja samalla hetkellä Lehkosuo saa pallon, niin tietää, pallon tulossa, niin näkee jo Sieväsen, mihin laittaa. Ja laittaa Sieväseltä hieno vastaliike tuohon, ja Kaltiainen on täysin voimaton tuossa vastaliikkeessä. Ja Oilersilta muuten kakkoskentällinen nyt ottavana osapuolella, joten kun Oilersin kakkonen on vajaa vitonen jäljellä. Markkola Fitznerille ja Markkeliin tulee mukaan Fitzner. Markkeliin loistava syöttö ja 7-3. Markkeliin polkaisee kyllä ja löytää vielä puolen kentän jälkeen sen kutosvaihteen omasta vaihteistostaan. Ja Fitzner katsoo hyvällä maltilla, millin tarkka syöttö ja viimeistely. Se on luokkaa maailma tästä uudestaan. Joo, siellä kyllä Markkeliinilta löytyy eri vaihde, mikä jo Joonas Pööriltä ja vähän tuossa katsoin, että tietotapaan Niskanen olisi voinut ajaa tiukemminkin tuon Fitznerin kiinni, että ottaa tuon syötön pois tai peesata, koska oikeastaan turhaa ehkä pelasi itsensä tuonne niin laitaan tai sitten Lainen. Nyt alkaa pikkuhiljaa kiire tulemaan jo Indiansille, pari minuuttia vielä jäljellä ja risat päälle. Toropaiselta pallo karkaa ja tuon pienen karkailun aikana Oilers saa vaihdettua lähes koko alivoima nelikossa. Kainulainen keskustaan ja siinä pallo pomppii. Föör pystyy pitämään sen Indiansilla. Toropainen laukaus ja sinne menee!
Nyt lähtee Toropaisen laukaus tarkkana kuin ohjus ja menee aivan maalin takakulmaan. Ja onhan Toropainen tuota kokeillutkin ja nyt sitten tulee palkinto 7-4 ajassa 57-53. Ja kyllä siinä on julmettu kierre vielä tuossa laukauksessa. Hyvä viritys ja kyllä hienosti päästiin täältä kulmasta, vähän eri kulmasta mitä tuo kamera tuo laukaus on näkemäni. Niin se käytännössä kiertää tuo Lindforsin ja Kaltiainen ei varmasti näe palloa. Tästä kulmasta saatetaan vähän paremmin nähdä tuo. Tästäkään ei sitä kiertä ihan niin selkeästi näe, mutta upea laukaus. Ja Joonas Föörille, Mäkinen siirtää Föörille, saa pallon uudestaan. Sitten Toropainen Arniolle laukaus. Se lähtee hieman hitaana ja näin Kaltiainen heittää Meijeriä eteenpäin. Meijer pääsee purjehtimaan tyhjän. Kirvesniemi on tulossa kentälle, näkee sitten, että kukaan ei tule vaihtoon. Ja sitten nähdään tuollaista pientä epäselvyyttä Indias päädyssä. Ja Niklas Meijer, kuka ties ratkaisee tämän ottelun. 8-4 tyhjien ja Meijerille kauden toinen ja Kaltiaiselle siitä syöttöpiste. Joo, saa nähdäänkö tässä. Toropainen lähtee ensin vaihtoaitioon, hän on siellä. Hyppäsikö sieltä sitten? Siellä hyppäsi pelaaja, koska kuudes pelaaja oli tuo Kaltiaisen vieressä, joten... Ja Kirvesniemi tajuaa, että siellähän hyppäsi jo hänen tilalle. Toropainen lähti ns. Oikein. Tietysti kun katsoo kelloa, niin mietin jo tuossa vaiheessa, kun Toropaisen näin lähtevä vaihtoehto, että miksi oikeastaan enää lähteä tästä.